Maria-Leena Hemmi, te olette perhepäivähoidon ohjaaja. Ja ensi perjantaina 25.5. on kansainvälinen lastenpäivä. Mitä silloin tapahtuu? Rovaniemen kaupungin lapset lähtevät kulkueissa kansalaistoiminta kello 9. Ja kulkue siirtyy konflikten kentälle, jossa on sitten lapsen päivän juhla. Tämä on kansainvälinen lastenpäivä. Kuinka kauan on vietetty tällaista päivää? Suomessa sitä on noin 10 vuotta. Mikä on tämän päivän tarkoitus? Siinä on tarkoitus korostaa lasten oikeuksia ja sellainen virkistys- ja toimintapäivä. Tapahtuuko silloin muuta kuin tämä konfliktin kentällä, tämä juhla? Sitten on tällaisia ohjeistapahtumia. 12.15 on uimahallilla ilmainen uinti alle 12-vuotiaille. Ja sitten oli kirjastossa on videoesityksiä joka tasatunti ja sitten on vielä näyttely. Mikä näyttely silloin on? Siinä on lasten kansainvälisistä lasten oikeuksista näyttely kirjastossa. Ja tämä kaikki tapahtui 25. päivä ensi perjantaina. Kaikki tapahtuu ensi perjantaina 25. Ketkä kaikki voivat osallistua tähän tapahtumaan konfliktin kentällä? Siinä voi osallistua ihan kaikki lapset. Siinä osallistuu nyt ainakin päivähoito ja osa koululaisia. Seurakunnalliskierrot voi osallistua yksityiset äidit, yksityiset perhepäivähoitajat, lapsinensa. Ihan kaikki ovat tervetulleet. Tämä lastenpäivä, mitkä ovat lasten oikeudet? Näin viimeisesti voit kertoa jo vielä. No ihan se virallinen lasten oikeuksien liite on, että lapsella on oikeus ja kansalaisuuteen, terveydenhoitoon, koulutukseen, virkistykseen, lasten oikeussuojeluun ja vammaisilla on omat oikeutensa, orvoilla on oma oikeus. Ja oikeus säilyttää omaa kulttuuri ja uskonto ja kieli. Nämä on näitä. Miten lapsen oikeudet toteutuvat maailmassa? No, ne jossakin osissa maailmaa toteutuu oikein hyvin, niin kuin meidän Suomessakin pyritään niitä toteuttamaan. Mutta jotkut osat maailmasta ovat vielä heikoilla näitä asioita. Entä miten paljon tällainen päivä mielestäni auttaa tuomaan esille lasten oikeuksia? Minusta ainakin herättää meitä aikuisia niin kuin kiinnittämään huomiota siihen, kuinka tärkeää on tämä lapsuus ja huomata, että lapsuus sinänsä on tärkeää. Ei pelkästään se, että lapset elävät aikuisuutta varten, vaan se, että eletään lapsella elää omaa lapsuuttaan. Mistä tämä voisi johtua, että lasta ei aina oteta huomioon? Niin, mistähän tämä johtuisi. Ehkä se voisi johtua tällaista jonkunlaista tietämättömyydestäkin tietenkin ja ehkä nykyisestä kiireistä ja itsekkyydestä ja tällaisestakin voi olla näitä kysymyksiä. Mikä on mielestäni kaikkein suurin ongelma näin Suomessa lasten kannalta katsottuna? Tällä hetkellä meillä on kyllä aika hyvin lasten asema. Päivähoito on suhtkotiin järjestetty. Miettii lasten oikeuksia ja miettii tästä. Ja sitä voi nyt jäädä miettimään tuossa, että onko tämä suurempia ongelmia, että aloitetaanko liian aikaisena liikaa stressaaminen, liian aikainen koulunkäynti ja korostaminen lapsesta.
kasvaakin aikuisesti aikaisemmin kuin lapsi elää niin kuin aikuisesti tavallaan, eikä vähän sitä lapsi tai nauttia siitä lapsuudesta. Tai saa nauttia siitä lapsuudesta. Mulla on myös puhuttu siitä, että päiväkodeissa on niin liian vähän miehiä, että lapsi eivät saa niin kuin tarpeeksi olla miesten kanssa, varsinkaan poikalapset. Ne eivät saisi leikkiä poikien leikkiä, olla rajuja, että mitä me todella tässä. No sielläkin ja nyt yritetään kiinnittää huomiota, mutta kyllä mielestäni niin nykyisin pojaksi saa olla poikia. Jopa päivähoidostakin järjestetään sellaista toimintaa, että pojat saa ja rajuja leikkiä. Mutta nyt kun tilattiin enää sitten kyllä rajoituksia, että sitä tilasta voi niin rajuja leikkiä. Ei saa olla tämmöisiä maataloja ja jossa oli tämä pystyy rauhassa leikkimään. Kyllä tämä tämmöinen ympäristön suvaitsevaisuus tietenkin on nykyisin paljon heikompaa, että niin kuin ennen vanhaan tuolliset tilat. Nyt asutaan paljon tyhjemmin. No, minä sitten odottelemaan lastenpäivää ja kyllä varmaan tietysti seuraamaan,